Hyvää huomenta. Nyt on lähtöpäivä. Haminaa. Mehän oltu sen verran pitkään tässä paikallaan, että tässä on pikku puuhia nyt ennen sitä. Vaijeri roikkuu tossa. Pitää laittaa tonne vinssiin se tonne taakse, jotta saadaan tää pikkuvene ylös. Niin, täällä pitää siivota tietenkin. Joo, täällä on kaikkea kamaa roikkuu pitkin poikin, kun on oltu kauan tässä. Meillä on ankkuriketju tuossa nyt tolleen vähän rutullaan. Tämä. Se ei mennyt tonne kettinkiboksiin viikkautunut viimeksi, kun oli keikka tossa noin. Niin, se kettinkiboksihan on nyt täällä, missä mihin se ei viikkautunut tuo ketju. Mennään kattoo tänne, niin työkin näet tätä. Noin. Eli siihen tulee ankkuriketju tänne ja ne on tuolla. Ja tuo toinen, niin se ei viikkaantunut tonne, vaan se jäi kasaksi siihen. Mutta en kerennyt silloin potkaisemaan sitä tosta niinku tulla tänne kömyltä tänne ja potkasta. Sittenhän mä tossa kattelin reitit jo. Meillähän on siis lyhyt matka, tästä tulee kiva pikku trippi. Tälleen näin. Mä tosta virrat päälle, navigointivehkeisiin. Tosta koneetta käyntiin. Ja ne rullaverhot tuli muuten asennettua tonne. Ja tohon ylös. Tällaiset. No tietenkinhän se nyt käy niin sitten aina. Että toi on liian pitkä nyt sitten, kun se tulee pikkusen yli keskiviiva. Ja lyhyemmät ei riitä. Mutta tämänhän voi leikata poikki. Tässä on tämmönen pikku vinkki. Tulppa pois päästä vaan tosta noin ja sitten teipataan se paketti tohon paketiksi. Tiukasti tolleen noin. Rakataan sen viiva ja vetää sitä nyt vaikka tuolla kuviossa se siitä sitten. Katsotaan mitä siitä tulee. Sirkkeli olisi kaikista parastahan. Tuo alumiini menee nimittäin sirkkelillä ihan hienosti. Sitten vaan tulppa päähän ja sitten se onkin sitten pian sopiva tuo. Höyry nousee. Joo, ihan hyvä. Joo siinä. Ja eiku paikalla. Hyvä on. Kivat aurinkolipat tuli tähän. Koska nimittäin se on kun vasten aurinkoa ajaa. Se on kiva, että sitä saa pikkusen niinku tai varrantaa rajattua. Pitää katsoa vielä Turku Radion numero ja kokeilla, että tää toimii tää toinen tossa myös. Siinä on joku pikku näyttöbuki tossa näköjään. Sellaista. Nostaan koneelle takaisin. Tää on tästä tämä lyö sitten näitä muitakin vehkeitä käyntiin. Tää on vielä vähän hassusti tässä näin, mutta ei mahda mitään. Tosta tuo. Tämä konehan lähtee pois tässä jossain vaiheessa niinku korvaa tämä korvaa sen tuo aseri. CPN auki ja mä näytän mihin me mennään. Tuleeko sinne GPS-signaali? Tulee. Noin. Se lataa kartat tohon taustalle tosta pikkuhiljaa. Noin. Ja mehän nyt ollaan täällä. Hetkinen, otetaan tuolta, klikataan tuolta, niin päästään nyt sitten missä paatti on tällä hetkellä. Sijaintimme on tuossa. Kotkan saari. Tämä. Tosta lähdetään menee tonne. Tosta mennään Ruotsinsalmesta ulos. Tai Ruotsinsalmesta itään, ei niinkään ulos. Ja siitä sitten tossa on toi reitti, toi sininen. Sen pituus on vain 12,3 mailia. Se on parin tunnin, kun mä ajellaan ihan rauhakseen tossa tolleen. Niin mennään sitten tonne Haminaan. Ja sinne mennään tonne Hyökyn viereen. Siellä ilmeisesti on tilaa, missä se Hyöky on. Tossa katsotaan tarkemmin tosta noin missä se on. Ja tästä tulee aika kivaa tästä loppumatkasta, kun tää on tämmöstä pienempää väylää. Ja sehän on Tervasaari. Tervasaari toi mesta, mihin me mennään sitten. Niin tuohon johonkin kohti me topataan. Tämmöstä. Siellä ollaan kello 18 suunnilleen näin. Ja tää reitin laatiminen aina tässä ennen lähtöä. Sitten on kiva ajella kun seuraavaa reittiä. Porotaan tonne eka vesireikä tonne pohjaan. Sitten tässä on tää vinssikotelo. Tossa on toi itse vinssi. Ja vaijerihan tulee sitten tästä puomista tuosta rullalta. Noin. Ja sitten se venehän tulee tuohon
tuohon ton kukkalauan päälle tuohon noin, niin siihen se tulee sitten kiinni. Koska se laakeri on tossa, niin sinne jää vesi seisoo, kun se on tällaisessa asennossa. Niin silleen. Eli tää vaijeri pitää saada nyt sitten täältä näin. Tuossa on kiila, mikä tulee tohon. Tästä alkaa tänne puolelle se. Näin. Tohon vielä löysää. Sitten se pitää saada sitä takaisin. Jotenkin järkevästi. Fiksuhan teippaisi nyt tän pään tässä silleen niinku. Ei se onneksi rupea harottaa. Nyt se on siinä. Sitten tuo kiila pitää saada tohon väliin jollain tavalla. Nyt menisikö se sinne nyt? Sähköinen. Tolle. Lähtee vaan heti purkautua tuolta, kun päästään irti. Sen verran jäykkää toi vaijari. Mä laittaa ne rullat ja muut, niin sillä sipuli. Lähden sitoo kiinni ton veneen vielä tohon. Hyvin se siihen tuli paikalle. Joo, kettinkin meni tosiaan tonne boksiin hienosti. Ja niin, nyt se on siellä ojossa tuolla noin. Hätägeneraattori koe käytettiin tosta ja nyt mennään konehuoneeseen tekemään vähän esivalmisteluita himpun verran. Mä lupasin sitten käynnistää nuo koneet vasta kun toi jengi tulee. Kun me aloitetaan live siinä sitten, niin, niin mä käyn täyttää päivätanki eka tosta valmiiksi. Ja ei tarvii sit veivaa niin paljon. Tästä näin alas. Kelihan mitä mahtavin. Tulee oikein hieno merimatka meille tässä näin. Lyös päivätankkiin vähän lisää keittoa. Siistiä tulee. Oh yeah. Tuli ihan erinäköinen. Vois kattoo mitä meillä sanoo täällä painemitta. Vesitin tossa noin suodattimet ja kuusi. No vielä saa tulla yli. Aaltoilee toi glykooli. Joo, vesitin tosiaan laskin vedet pois, mutta ei ollut vettä suodattimissa yhtään täällä tuolla, koska tässä päivätankin, siis tästä mistä otetaan polttoaineen näyte aina, niin tässä oli tuli muutama tippa vettä. En tiedä oikein mistä se sinne on tullut, mutta ja päivätankista taas ei tullut. No se on joku vesipallero sinne on tullut. Joo. Päivätankki on liki täys tossa noin ja sillä lailla. Kone rasvattu, apukone koe käytetty, hätägeneraattori koe käytetty, päivätankki täytetty. Köydet rupeaa olemaan rullalla tuolla hyvin ja klaari lähestyy. Se on sit vaan koneen käynyt. Niin jo. Oodellaan vielä, kun tulee muuta porukkaa. Sitten vaihdetaan sähköt tässä vielä joutussaan. Tässä on nyt aikaa vielä, kun ootellaan näitä immeisiä kyytiin. Voisin heittää tuosta aurinkosähkölle mennään, kun meillä nyt tulee maista tuolta noin. Niin
mitäs meillä täällä on? Meillä on täällä valaistus päällä. Tosta vetää nyt poikki. Noin, loppu sähkön kulku. Odotellaan vähän aikaa. Tossa noin, mä kevennän vähän kuormaa tuosta pois. Ja sitten niin meillä on inverteri tossa päällä. Tosta tuo inverterin sulake ylös. Ja sitten tosta pam. Nyt ollaan inverterisähkössä. No kilowatin verran sinne menee 912 wattia, se laskee kohta alemmaksi tosta noin. Jääkaapit nimittäin koittaa käynnistää, ottaa pakastimet uudelleen ja ottaa virtaa aika paljon, kohta se menee lämpörille päälle ja se tippuu tosta. No nyt tippuu joo, meni kato 400 wattiin tonne. Sellaista. Jääkaapin komporohan on sellainen laite, että se ei starttaa heti uudestaan, vaan se yrittää ja sitten siinä menee lämpösuoja päälle ja kun sillä paineet vähän laskee, niin sen jälkeen se jaksaa pyörähtää käyntiin. Se on niin pientehoinen se moottori, että se ei jaksa käynnistyä, jos se on vastapainetta päällä. No kuin hieno keli tuli meille. Aurinkokin tulee tuolta kato esiin. Niin. Otetaan kaapelit pois. Vaikkakin me olemme olleet kyllä ihan aurinkosähkössä, mutta tää kaapeli nyt ei sen tarvitse tänne jäädä pötköttää. Onks toi varmasti nyt semmonen oikein värinen toi johto? Oh. Mä ajattelin, että pitäisikö tuohon, jos maalais vaikka jotain pilkkui, jolla tussilla olisi vähän kivempi. Niin jo. Kunhan toi tommonen lakritsi vähän tylsä. Tää on muuten itse asiassa ihan oikeesti tää on väärä johto tähän tarkoitukseen. Ei liity mitenkään laivailuun, tää on maasähköpuolen hommia. Tää ja tää on niin tää MCMK tää johto, kun joskus tehtiin tämmönen maakaapeli. Tai ei muuta ollut. Oltiin Berliinissä ja oli järjettömän pitkät matkat, niin tää on niinku maakaapeli oikeesti, vaikka tää näyttää ihan sitä mustalta kumikaapelista. Tässä nyt on väärä johto. Ai. Mut sit on vaan tää pätkä, tää jatkopätkä. Tosta alkaa katsokaa sitten ihan. No hyvä. VSKP kummikaapeli. Nonni, onneks. Tämä on ihan oikea johto. Sä oot nostanut fillarit kyytiin ja tässähän ollaan ihan Veriklaari. hyvinkin ajoissa. Mitä siitä tapahtuu? Tää on ensiksi toi öljynpaine. Öljynpaine oikeastaan, että voitet on joka paikassa. Tähän on niinku olemassa sähköpumppukin, mutta hän näkee siinä. Pitääkö sun muuta paksaa? Kohta maksetaan. Eka voitelua. Eka voitelua. Siellä on kuuluu olla vähän. Siellä pitää olla vähän. Ja varmistaa, että öljy on joka paikassa. Se on tehty käymään. Tänne päin päin sitä. Ei jää, kun on puolipuolista näitä auki, niin se on kyse. Ei oo. Kun parin kierrosta pyörittelee, niin hyvä tulee. Merkki mihin se jää. Okei, tuuletut päällä. Saat meidät kanssa kuvattaa. Joo, saa. Hieman on puolipuolista kiinni tästä. Enemmänhän tuo paineilma pitää ääntäkyttää, kun ei tää mitään kauheita meteliä lopun perin. Tämähän nyt on seisonut tässä yli kuukauden. No niin. Vähän öljyllä. Ottaanahan on meillä auki ja... Kyllä aina Nyt on sä voit kauan sanoa. paaksossa, nyt sijoittaa. Saatais tulla sinne on paineilma puolella. Mutta on paine vapaalla tuosta ja... Ei saisi niitä toimintaa, että minun kyllä muuta. Videota, en tiedä, ne käyttää. Minkähän vuotin se voi ei oo havain. Tosiaan tässä nyt hetken aikaa joutuu odottelemaan se, kun ne lämpenee semmosen varmaan vartin verran. Odotellaan vielä hetken aikaa, että tuossa niin tulee tuo Anitra isäukko tulee vielä ja sieltä tulee vielä porukkaa. Joo. Sakari on tullut kovaa lähtöä. Joo. Sieltä tulee jäähytysvesi ulos, lirisee tuolta
Ei nää ääni kuuluu. Paljon siellä on litroja koneessa? 40. 40. Se tilavuus. Niin. Joo. VTS Suukko 2. Suukko 230. Hyvää iltapäivää. Kotkan kantasatamasta Haminaan Ruotsinsalmen kautta. Kantasatamasta Haminaan Ruotsinsalmen kautta. No niin, Kiitos. hyvä. Nyt lähdet. Ei liikennettä. Nyt lähdet. Haluat saa niitä mennä taakse ottaa köysiä irti. Selvä, mennään taakse. Keulahan on irti. Sieltä voi ottaa Niin ne oli, joo. kaikki pois. No ei siellä ole kuin yksi enää, niin vai onko siellä kaksi? Mä en näe tältä. Sieltä vaan köydet irti. Kyllä. Okei. Okay. Taitaa olla irti. Perä on nyt irti ja kohta keula. Keulaa ei vielä. Mä käännän perään ulospäin tästä nyt vähän. Jätän nyt keula kiinni tuohon laituriin. Noin, ja sitten perään ulos. Lähtee perään menee, jos kuvaat mennä taaksepäin, niin näet siitä, miten perä lähtee menemään. No niin. Kellokyyttä vasten, kun sä nyt haluat perän ulos, joo. Juurikin näin. Yhtäkkiä Kiitos. On keula irti. Hienosti menne. Hienosti menee. Meillä on hyvä kippari. Tää on tullut pyöriteltyä sen verran tää Niin. paatti. Niin Saksan kaikki kanavat on, ei kaikki kanavat, vaan niin Berliiniin saakka 6 päivää. Niin. Ja niin Sitten paljon kuitenkin. On 60 sulkua ja maailman toiseksi suurin hissi. Missä me ollaan niinku, että monet me ollaan lähetty. Ja monet me Kauanko ollaan sun Samuli meni, kun sä opit kaikki tän laivan mekkuun? Kyllä siinä vuosi menee, kun tottuu alukseen. Sanoisin Niin, näin. niin. Mitä itse oot mieltä? Kun oot merellä kulkenut, niin kyllä siinä vuosi menee. No niin, Laita hyvin on. tohon. Tonne. Meneekö nyt Samuli riittää, oikein? riittää. Kiitos. Metri löysää. Mikko heidän löysää siihen? Tää rupee tässä kääntyä valossa. Paikka. Niin joo, tuo on se oikea. Nyt se on oluen paikka. Eikö sokki? Nyt menemme tänne jääkaapille ja otamme rantautumisolue. Tää on aina traditio tää homma. Joo. Rantautumisoluet. Oliko kiva reissu? Joo, hyvää keliä. Joo.